Heikki Harju täällä Live Centeressä. Mulla on kaverina Pertti Ratilainen. Mulla on tehty videosarjaa tässä itsetuntemuksesta. Me ollaan päästy aika paljon syvälle sinne ihan perustunteisiin, mitkä löytyy sieltä kaikista syvimmältä. Viimeksi me käsiteltiin pelkoa ja se meni jo siltana tavallaan sinne häpeään. Niin voisitko sä antaa esimerkkejä tai kertoa meille siitä häpeän tunteesta? Okei, siis viha, pelko, syyllisyys, häpeä, pudottiin häpeään. Häpeä on ehkä kaikkein vaikein, ainakin mun mielestä, näistä perustunteista. Ja jos mä taas koitan jonkun esimerkin tai jonkun konkreettisen kautta lähestyä sitä, että häpeä tunteena on varmasti kaikkein inhottavin. Se on vähän niin kuin putoisi kylmään kylpyyn tai jäiseen veteen. Se niin kuin sivaltaa nopeasti ja se on niin epämiellyttävää, että me ei haluta tuntea sitä. Ja me usein suojaudutaan häpeältä. Ja mä itse olen niin kuin tavallaan löytänyt niin kuin reitin siihen häpeään. Että täytyy erottaa häpeä. Niin kuin, kun häpeä menee persoonaan, niin se tarkoittaa, että minä olen huono. Vaikka mä olen esimerkiksi toiminut tai tehnyt jonkun toimenpiteen huonosti. Ja tämä on mun mielestä niin kuin ensimmäinen raja. Tein jonkun työn huonosti vai olinko huono? Ja se, että pystyy erottamaan, että olen toiminut huonosti tai tehnyt työni huonosti, niin se on niin kuin irti persoonasta. Se on vain joku toiminto minun ulkopuolella, mutta jos se häpeä pääsee niin sanotusti iholle, niin silloin mä koen, että mä olen huono. Ja kun se on niin inhottava se tunne, niin kukaanhan meistä ei haluaisi kokea olevansa huono, jolloin sitä ruvetaan jollain tavalla torjumaan tai peittelemään tai suojautumaan tai jotain, vaikka se on kumminkin niin kuin perustunne. Ja se on viheliäinen tunne. Se oli tosi hienosti kuvattu ja tavallaan heti huomaa itsessä nousee monta elementtiä, mitä huomaa, että okei, toi on jäänyt kiinni siihen mun persoonaan. Ja se ei ollut vaan asia muiden joukossa, tunne muiden joukossa, vaan se on jäänyt kiinni, se on jäänyt käsittelemättä. Ja mä uskon, että monta ihmistä pystyy samaistumaan siihen tunteeseen, missä se on kolahtanut. Ja tavallaan tämä Ratilaisen Pertti täällä Live Centeressä sun kanssa pääsee näitä käymään läpi, pääsee mentoroitavaksi, pääsee syvärentoutuksiin, itsetuntemusryhmiin. Eli tervetuloa seuraamaan. Me tehdään näitä videoita täältä, seuraavaan meidän postauksia ja ennen kaikkea tulla tapaamaan meitä tänne Tampereelle Live Centereen. Kiitos, että sain tehdä tämän sarjan sun kanssa ja varmasti myös jatkossa päästään tekemään näitä lisää. Kiitos tosi paljon. Kiitos. No.